ensin kuitenkin tutustutaan vielä Bojoon. Ei siis Bonoon, vaan Bojoon. Bojoon. Niin, yksi suomalaisten lomalentojen aikakausi päättyi eilen illalla, kun Finnairin lento AY1542 Espanjan Fuerteventurasta laskeutui Helsinkiin. Se oli Finnairin viimeisen Bojon eli Boeing-koneen viimeinen lento. Kone sai Helsinki-Vantaalla arvoisensa läksiäiset. Pekko, tuu takaisin. Tuu Pekko takaisin, älä katoa mihinkään. No, kertoivatko he, miksi tuo lento oli aika sellainen historiallinen? Joo, se oli viimeinen lento tällä koneella. Mikäs tuo kone oli? Boeing. Ja viimeistä kertaa eläkkeelle pääsemättä. 757. No, miltä se kone vaikutti? No sellainen, kai sit sanotaan, että se on sellainen työjuhta, sellainen luotettava. Puseri Antuni, onko teillä haikea olo nyt, kun tämä kone lähtee? Te näytätte haikealta. On erittäin haikea olo. Itse asiassa erittäin liikuttunut olo. Ja laskeutuminen oli tosi tasainen ja hieno. Ei ollut edes kuoppia eikä mitään, oli niin kuin rasvattu tie. Kone lenti viimeistä kertaa ja kapteeni lähtee myös eläkkeelle. Mikä tässä koneessa on niin, kun ihmiset tuntuu olevan kovin kiintyneitä siihen? Tehoa ja tekee nättiä laskuja. Tehoja enemmän kuin nykyisissä? Kyllä. Tässä on teho. Bussissa on periaatteessa korvattu niinku sitä siivellä. Pienellä siivellä yritetty tehdä, mutta ei onnistu samalla lailla kuin Bojossa. Bojossa on räyhäkkä teho, lähtee 1500 metriä ja tullaan suoraan Hesan 6 tuntia. Tosta mä tykkään, toi on miehekästä. Niin ja meillä on aina. No niin, kaikkihan me sitten lopetetaan joskus. Se on noin hienot läksiäiset. Niin on, kippari voi lähteä pysyvästi Teneriffalle. Joo. Pekka jatkaa säätiedolla sen perään